No niin, morjesta. Se olisi nyt sitten, nyt tulee tämä smoothie-ralli sitten. Eli meillä on siellä pari kiiviä, yksi päärynä. Se taitettiin tuommoista, mitä tuo nyt on, mansikkamehua, Fänner, Lidlin, semmoista, oli vielä jämä. Taitoi vähän vettä ja tolleen noin. Tästä vedetään nyt sitten smoothietä sitten. Eli no, tämä on tämmöinen hieno, että täällä käännetään tuo virta päälle, niin täältä saa sitten valita mitä haluaa, että jäänmurskaus tai sitten jotenkin muu pulssi, mikäli ja tuoki. En mä lukenut käyttöohjeet. Ei vaska. Sen verran luin käyttöohjeet, että tiesit miten tämä asennetaan. Niin. Tuossa on sitten smoothie. No niin. Ja sitten no niin, siellä kannattaa nyt sitten pankaa sitä volyymea vähän pienemmältä. Tämä on mennään sen verran kova ääninen, että jumalauta sentään, että tämä kun lähtee tästä, niin se on perkulo oksat pois. Noin. Eikä tuo riitä. Melkoista sörsseliä. No niin, eli toi tuosta pois. Iltapäivä muutti, eli meidän täytyy. Eli tää on silleen, että tämä käännetään nyt täältä. Nyt meidän pitäisi saada sit kannu ja semmonen sitten. No niin. Ton näköisesti siitä tuli, jos se sinne nyt välittyy. Mites toi makupuoli? Makupuolihan se tärkein on. Kyllä se sitten kun oppii. Lähden on hyvä, niin saa nyt noita proteiinijauhoja sekaisin paremmin siihen maitoon ja sitten laittaa ton, voi tehdä isommankin satsin. Mites tää maku? Kyllä tänne menee. Tämä kiivi maistuu ja sitten se päärynä maistuu enemmän kyllä tässä. Kun se on niin ällömakea, että hemmetti kukaan yrittää soittaa mulle. No niin. Siinä niin kyllä tästä. Et kyllä mä oon tyytyväinen ostokseen. Kun aikaisemmin seurasi hintaa, niin sai vielä sopu hinnalla, eli tää oli Powerillani alkuun 57,90, sit se putos vielä 90 senttiä, eli 57 tasa hommasi sitten. Siinä no, verkkokauppa.comissa oli sama, suurin piirtein samalla hinnalla, että ei ollut muutama euro siinä, mutta tietysti otetaan huomioon, että no niin, se olisi mennyt hakemaan sieltä, joko sieltä tai sit ottaa sitten tuohon noin postin kautta, niin se olisi maksanut sitten taas enemmän, mutta minä hommasin tämän Powerin kautta. Joo, ihan hyvä tämmönen. Et se on hyvä, ettei tarvitse kovin paljon tehoa, että se tekee jo tuolla noin pienelläkin teholla, ettei tarvi mitään hirveitä siihen, että kyllä tyytyväinen on. Kyllä vitoset annetaan tälle kyllä ehdottomasti.